No niin, sitten meillä on huutokaupassa tonninen Polarixen Sportsman. Vähän harvinaisempaa siitä, että nyt on kyseessä ihan uusi ajamaton kone, eli 26 runkovuotinen ja ajamaton peli. Tää on traktoriksi rekisteröity, 60 kulkee ja 200 sillä saa ajaa, eli 2 rekisteröity. Ja 15-vuotiaana saa sillä jo sitten ajella tiellä ihan laillisesti. Tosiaankin tonninen moottori, 2-sylinterinen. Vääntöä riittää aika lailla kyllä, että sillä tekee isotkin hommat. Ja vakiona siinä on takakarja rauta ja LED-valot, alumiinivanteet, isot karkeat renkaat, ohjaus tehosti. Se on räyheä peli kyllä. Sittenhän 26 vuosimallia tuli uutuutena. Pystytään täältä säätämään kaasun vastetta, no 3 eri asentoa. Ja halutaanko sillä ajaa vähän kovempaa vai käytetäänkö tätä töissä, niin tuosta pystyy säätämään. Ja sitten tähän tuli kanssa uutuutena tuo turfi, eli tasauspyörästön nukon saa nappulasta pois päältä. Että kivempi ajella esimerkiksi nurmikolla, että ei sitten tuu sanomista, kun nurmikkoon tulisi muuten jälkeen, niin tää ei sitä nyt ketään. Siinä on hyvä kampe, että ei muuta kuin huutamaan.